Tervehdys! Tämä video tehdään yhteistyössä Erikoistukun sekä Vähäveden tilan kanssa. Tervetuloa mukaan! Kas tervehdys ja tervetuloa uuden videon pariin. Tälläkin kertaa ollaan pikkasen uuden äärellä. Ollut aika hässäkkää ja polkupyörän täytteinen kesä. Niin tällä reissulla jäi sitten fillari kokonaan kotiin. Oli kyllä vähän hankala. Kyllä mä monta kertaa mietin, että pitäisikö se kumminkin extra wheel käyttää kiinni ja yrittää roudata kaikki kamat tänne ja Vähävedelle ja hypätä sitten soutuveneeseen. Mutta sitä kamaa alkoi kertymään sen verran, että olisi voinut olla aika tiukkaa, eikä varmaan olisi mahtunutkaan. Ei olisi mahtunut, koska nyt tultiin autolla Vähäveden tilalle ja siitä sain soutuveneen käyttöön ja sitten tänne Kolmperseen huudeille Vähävedelle, niin tulin retkeilemään viikonlopuksi. Ja vähän eri meiningillä. Mä tällä kotateltalla ollut aikaisemminkin liikkeellä, mutta nyt mulla on vähän uutta vermettä täällä. Retkisänkyä ja tuliterä uusi kamina. Ja jos sua kiinnostaa enemmän niin kuin tää kamina ja teltta ja kaikki varusteet mitä täällä on, niin mä oon tehnyt ihan erikseen siitä videon, niin tsekkaa se mun kanavalta. Joo. 3 yön retki tässä olisi niin kuin edessä. Niin kuin, vähän niin kuin asettautumista, olemista,
En tiedä mikä tämä teema niin kuin loppupeleissä on. Puhelimesta otin mobiilidatan pois. Viimeisen päivityksen tein, kun tähän tuli, että fillaripäiväkirja Ukko ei ole viikonloppuun tavoitettavissa. Niin. Ehkä se vihjaus siihen, että on ollut vähän niin kuin hektistä, on myös niin kuin vähän viittaus siihen, että on ollut myös niin kuin tuon somen puolella hektistä, että tullut aika paljon tehtyä kaiken näköistä päivitystä ja jorinaa sinne. Ja siitä on ajoittain alkanut muodostua pien taakka ja stressin aihe. Niin nyt mä ajattelin, että pidetään tämmönen somevapaa viikonloppu ihan keskenäni. Pidetään Basecampia tässä. Varmaan vähän käyn kävelemässä näitä lähimetsiä ja soutelemassa joitain saaria ympäri tässä lähellä. Ja vietän viikonloppua kalastellen ja hyvää ruokaa tehden. Nauttien upeasta syksystä. Saa nähdä. Napsahti taas aika satumaiset ilmat tämmöisellä fillaripäiväkirjan retkelle. 20 astetta lämmintä ja pilvettömältä taivaalta aurinko on paistanut koko illan. Saa nähdä, jääkö viimeiseksi tämmöiseksi helle viikonlopuksi tähän. Mut joo, tämmönen retki tulos tällä kertaa. Jos sua yhtään kiinnostelee, niin hyppään kuule mukaan völjyy ihmettelemään, että mistä sitä höpistään tällä videolla. Matkaa ei taiteta, mutta yritän jotain mieltä vähän availla tässä kirjaa lueskellessa ja kaminan tulia tuijotellessa, niin eiköhän sitä tule jotain joristua tuohon nauhallekin. Tervetuloa mukaan tälle seikkailulle. Se on moro. Kas tervehdys. Sinne se päivä vaan valu, vaikkei juuri mitään tehnyt. Kello raksuttelee 7:30 ja vieläkin on lämmin, uskomattoman lämmin. Niin en ole edes pitkähiasta kunnolla päälle saanut. Niin
aattelinpa tässä nyt sitten illan ratoksi alkaa tekee ruokaa. Joo. Mihinköhän mä niinku jutuissani edes jäin. En kunnolla edes päässyt niitä aloittaa. Niin ehkä se on hyvä aloittaa alusta. Tässä kiehisiä vuoleskellessa. Joo. Vähän rauhallisempi retki tällä kertaa. Ei taiteta matkaa. Ja tosissaan tohon Vähäveden tilalle kurvasin autolla tänään ja siitä sitten soutelin tänne helteisessä ilmassa. Oli niinku tosi lämmin. Piti jo niin pitkähihainen ottaa teepaidan alta pois. Ei ihan ala keittämään. Ja muuten sitten tässä on päivää vietelty. Mä tiesin entuudestaan tämän leiripaikan niin kuin liki. Mä oon ollut tuossa vastapäätä joskus leiriytymässä ja silloin sillä silmällä katselin, että toi näyttää makealta mestalta. Ikinä en ole tässä käynyt, mutta tää olikin ihan helmi. Tämmönen pieni niemenkärki tässä. Niin. Ja oivallinen paikka löytyi tälle kotateltalle tähän. Tässä se on tosissaan ilta mennyt. Kävin vähän käveskelemässä tuossa mettässä ja ajattelin, että jos sieltä sieniä löytyisi. Aluksi näytti siltä, että eihän siellä mitään ole. Jotain vanhaa lampaan kääpää ja nekin oli ihan matosten syömiä, mutta aikani kun siinä kuljeskeli vanhassa hienossa metsässä, niin kantarelleja löytyi tommonen mukava määrä. Niin sopii oivallisesti lisukkeeksi tälle safkalle, mitä nyt alan vääntämään. Mutta heitetään tänne nyt tulet ensin. Katsotaan sitten, että mitä sitä aletaan syömään. Jossain mulla ne tulukset on tuolla. Tulukset tuluskukkarossa. Joo, jotenkin tosi hieno homma oli kuljeskella tuossa mettässä. Ja sitten kun löysi vielä noi kantarellit, niin ei huono. Saa nähdä, miten lähtee tulet ensimmäistä kertaa. Tää vekotin käytössä. No niin, alkohan se hyvin vetämään. On vähän huono paikka tässä. Ei näe, että mihin näitä tunkee. Taas ollaan luuku auki. Jos se vähän paremmin lähtisi siitä alku vetämään. Noin. Ja sit sen sapuskan kimppuun.
vesi kiehumaan. Ja että saadaan vesi kiehumaan, niin pitää sitä olla vettä. Silleen sopivasti vaan. Silleen sopivasti vaan. Että ei joudu hirveästi näkemään tulivaivaa sitä kiehuttaakseen. Ja mitäs fillaripäiväkirjan keittiö tänään tarjoaa? Tehdään peuran sisäfilettä ja sen kanssa jonkinlainen peruna, porkkana, sipuli, lanttu, kantarelli, muhennos. Katsotaan minkälainen tästä tulee. Vähän joo, 2 perunaa varmaan riittää ja 2 porkkanaa. Niin näitä tässä pienin samalla. Ja se puolikas sipuli. Ja 1 valkosipulin kyysi. Joo. Muuten tää ilta tässä tosissaan mennyt ihan tössötellessä. Vähän lueskelin kirjaa tossa aluksi. Sitten kävin uimassa. Jotenkin ihan älytön hiki tuli tätä leiriäkin tehdessä tähän. Jotenkin ihan kesä. Jännä. Jännä juttu, että kuin lämpöiseksi tää ilma tässä heittäytykää. Mä jo arvelin, että mä joudun sapuskankin alkaa tuossa ulkona risukeittimellä tekemään, kun ei tää ilma meinannut viilentyä sit yhtään millään, mutta nyt on jotenkin sen verran heti kun toi aurinko laski, niin pikkasen viileempi, niin pystyy alkaa tässä kodassa sapuskaa tekemään. Vaikkakin kyllä huomaa heti, että vaikka muutama hassun puun tuohon laitoin, niin heti se lämmittää. Ettei tässä kylmä tuo ruokaa tehdessä kyllä. Lanttu pieniksi paloiksi, että kiehuu nopeasti. Sama se pitäisi porkkanalle tehdä. Ei mene turhaa sitten aikaa niiden keittelyyn. No sitten noi perunat vielä. Jotta ei muuta kuin kaadetaan juurekset kattilaan. Pysyisiköhän se tossa ylätässä? Varmaankin. Niin, pystytään samalla alkaa tekemään kantarellimuhennosta siihen. Ja sehän tarvii hyvän chiipaleen voita. Tuo on vähän huono pannu tälle. On ollut niin paljon tossa kaasukeittimellä ja risukeittimellä, että on pohja mennyt jo vähän kuprulle, mutta eiköhän se siinä sen verran kuumene. Hyvin ne siinä alkaa kuulottua. Uskomatonta jotenkin, että tähän aikaan vuodesta vielä niin kuin näin hyviä kantarelleja tuolla. Mä vähän odotin, että sieltä olisi jotain tatteja löytynyt, mutta ei ensimmäistäkään. Mutta en valita. Ei ole kantarelli huono sieni tähän ruokaan. Voisin sitä alkaa pikkuhiljaa maustamaan. Sain kyllä loistavan tämmöisen maustepussukan. Mökkimies tekee tämmöistä Kootamo-merkkistä tuotetta itse. Niin, tää on aika huikean näköinen setti. Mahtuu pikkasen enemmän makuja matkaan. Tämähän ei paljon muuta tää kantarellikastike kaipaa kuin pikkasen suolaa ja
vähän pippuria. Saapas nähdä, että pääseekö sitä tässä oikein reissuohessa tekemään enemmänkin ruokaa ja käyttämään noita mausteita. Tässä olisi tarkoitus päästä vähän kalastamaankin ja saada sitten osa sapuskasta tosta järvestä. Että ainakin kun tässä on iltaa istunut, niin kyllä tässä on muutama semmonen oivallinen pulahdus käynyt. Lähtenyt joku auki tosta rannasta aika hyvin. Otin virvelin mukaan, mutta sitten otin myös mato-ongen ja matoja. Että eiköhän sieltä jotain luulisi saava. Ja nyt kun on vielä aikaa, että sitten kunnolla kalastaa. Alkaa olla aika hyvännäköisiä nuo sienet ja sipulit. Ajattelin, jos ne vähän lorauttais kunnon kermaa sekaan. Vähän makua tuomalla ja poveria. Jaha. Eipä tässä hirveitä aikoja mene, kun noin on kypsiä noin potutkin. Annetaan niitä siellä kiehuskella. Ja lyödään seuraava pannu tulille. Niin aletaan heittää noita lihoja siihen. Tarviikohan tänne jo lisää vähän valoa? Ei. Yksi tommonen studiovalo mulla on tossa. Koska ulkona alkoi olla niin hämärää, että näetteis jotain mitä mä tossa touhua, mutta se ei varmaan enää hirveästi näytä tohon kaminan päälle. Niin täällä katossa mulla on toinen. Sittenhän tänne tulee jo päivä. Noin otin jo hyvissä ajoin niin lämpenemään. Mulla on kylmälaukku ollut mukana tämän päivän ja ne oli aika kylmiä. Hyvin sain ne sitten tossa vähän aikaa huoneen lämmössä olla. Ettei laita liian kylminä niitä tohon pannulle, niin sitten kypsyy nopeammin. Ai ai. Aikaista hyvännäköistä lihaa. Ne alkaa kohtoleen valmiit. Ja noille sama homma. Hyvä sormisuola tohon pintaan ja pienet pippurit siihen vielä. Ne alkas oleen siinä valmiina ihan varmasti noin. Että nyt se on oikeastaan vaan tosta meidän. Uskallanko mä pitää sen tossa? Joo. Että onks meidän oi, pottuloiset kypsiä. Mä käyn kaatamassa näistä vaan veden veksi tonne. Taisi vaan lorina kuulua. Taisi vaan lorina kuulua. Ei muuta kuin annosta kasaamaan. Ja vielä kanttarellimuhennukset siihen päälle. Siinä olisi semmonen reissu, mihin eväs. Luulen, että tästä lähtee nälkä. Ja luulen, että ei ole mitenkään ihan mahdottoman paha. Joten ei muuta kuin ääntä kohti. Oho. Otin viiniä mukaan, koska tiesin, että tuun syömään hyvin. Ja täällä on fillarinkin kuva. Aina jotain pyörää kumminkin mukana. Mutta huomasinpa juuri, että mitä tuskin enää ikinä on viinipulloissa, niin tässä on korkki. Niin kuin korkkikorkki. Milläs ilveellä mä tän
Täältä saan pois. Ei ole ruuviakaan mukana. Ei mahu puukko. Et jääkö mulla viinit pulloon? Ei varmasti jää. Noin, sain painettua sen tonne pullon sisään. Noin. Kunhan nyt en kaada pulloa. Joten kippis. Ja hyvää ruokahalua mulle. Nyt aletaan vääntää tätä sapuskaa nassua. Ai jestas. On muuten hyvää. Ai ai. Vielä tuolla tommonen pien kajo on. Joten mä jatkan tässä sapuskointia nyt rauhassa loppuun. Niin, palataan huomenna taas jutun ääreen. Lepposalle kotatelttaretkelle. Katsotaan sitten, mitä se huominen päivä luontoseikkailijalle tarjoaa. Kohta mä käyn pitkäkseen tän retkisängylle ja alan lueskelemaan vähän kirjaa ja odottelemaan unia. Koska ton sapuskan jälkeen varmaan uni maistuu. Se on mun päivällinen ja iltapala. Joten hyvää yötä. Kas hyvää huomenta. Ääni on vähän möreä, mutta yllättävän hyvin tuli nukuttua. Että on tommonen retkisänky nyt paljon parempi kuin pelkkä makualusta. Oli lämmin yö. Makupussia pidi vaan peittona. Ja se kaifa kyllä lämmitti hyvin alapuolelta. Kaifasta lisää myöhemmin. En ole varmaan sitä edes esitellyt. Mutta joo, nyt aamupalaa. Tossa tein polttopuita valmiiksi risukeittimeen. Niin. Aloitaas latoon tänne liekkiä. Niin saadaan päivä käyntiin. Vähän kippuraiset tuohet, mutta eiköhän se siitä lähde.
niin kuin sanoin, kippuraiset tuohet. Hyvin lähti, hyvin sammui. Noin. Paremmalla onnella. Ne ajattelin, että tuun aamupalan väkertään tähän ulos, kun on näin älyttömän nätti aamu. Ja yllättävän lämmin. Onhan tähän syksyyn muutama vähän viileempi aamu mahtunut. No yksi. Mutta muuten ollaan kyllä saatu koko kesä ja koko alkusyksy sortseissa mennä. Ja saa nähdä. Tein aika vähän polttopuita tähän hätään, että riittääkö nämä. Se selviää nopeasti. Joo, mutta mä tässä värkkään kunnon aamupalat. Mulla on täällä kananmunat ja pekonit ja on pullaa ja meinasi jotain omenapaistostakin tuossa tehdä, että mahdollisesti joudun tekemään vähän lisää puita. Ja keittää tietenkin kunnon nokipannukaffet. Mutta jatketaan sitten näistä höpinöistä ja tunnelmoinneista sitten myöhemmin. Niin jätetään höpinät sikseen, niin mä keskityn tähän hommaan. Nauttimaan tästä aamusta. Ai. Täällä alkaa olla eväät valmiina. Ne riitti, ne muutama hassu polttopuu. Jotenkin jännä. En ois uskonut. Ja näitä on vieläkin tässä. Vaikka kui. Mutta on särpimet kohillaan. Ei tästä muuta auta alkaa, kun aamupalaa veteleen sisuksiin. Ihan uskomattoman nätti aamu. Mikäs tässä alkaa näitä kahvia juomaan ja aamupalaa syömään, kun pystyy ihastelemaan tämmöistä maisemaa. Ihan kuin jossain Erämaajärvellä olisi. Tää spotti on semmonen, että tässä ei ole niinku mökkiä näy missään. Kuikka laskeutui tuohon äsken ja se jo tuolta vähän huikkaili. Ai. Leppostellaan nyt nuotio ääressä. Vähän kiikkele. Noin, parempi.
ajattelinpa pienen höpötyspätkän tehdä tähän väliin. Koska eihän tässä leirissä ihan hirveitä tapahdu. Ja nyt kun tuli vähän sanottavaa, niin ajattelin laulaa sen saman tien kameralla. Puhutaan vähän luontokuvauksesta. Otin siis tänne vähän tekemistä mukaan. Tein unboxing videon. Keväällä tein videonkin tuolla Rajala Pro Shopissa ja siitä jäi tuommoinen unboxing video tekemättä. Niin raahasin laatikot nyt tänne korpeen sitten mukaan ja tein sen täällä. Tein sen nyt sitten täällä näin, niin sitten tähän samaan hengenvetoon, niin jos vähän höpöttelis tosta. Höpöttelis vähän tosta. En mene ihan spekseihin, mutta jos sua siis kiinnostaa Canonin järjestelmäkamera ja siihen liittyvät objektiivit ja luontokuvaus, niin tsekkaa toi video. Se löytyy sieltä mun YouTubesta jossain vaiheessa. Mut joo, päivitin kalustoa pikkasen. Mulla oli vanha kamera ja ajattelin, että tarvitsisi pikkasen lähemmäksi niitä tipusia päästä. Vähän niin kuin objektiivi kanssa, että ei tarvii niin hiiviskellä. Hommasin järkkärin Canonin R6 Mark II ja siihen telejatkeen. Niin alkaa olla niin kuin putkella koko. Tällä niin kuin pääsee aika hyvin. Ja aika hauska, että niin kuin otin tämän mukaan. Tämä kamera niin kuin ei lähde kyllä tonne bikepackin retkille, koska vie tilaa niin paljon ja aika raskas rompe siellä kuljetettavaksi. Mutta nyt sitten tälle retkelle. Tämä oli mahdollisuus ottaa. Ja mä oon saanut varmaan tällä aika makeen näköistä kuvaa. Eilen meni joutsenia tossa, niin otin valokuvaa ja videoa. Ja tänä aamuna seurailin aamupalan lomassa noiden kuikkien touhuja tossa noin, niin sain sieltäkin vähän matskua. Harmittaa, joku tikka oli tossa aamulla. Oli niin hämärää, niin mä en saanut ihan tarkennusta heti vörkkimään, niin en saanut siitä kuvaa. Mutta se ei ollut niin punapersetikka, niin kuin käpytikka se ei ollut. Saman kokoinen, mustavalkoinen. En ole ennen nähnyt. Niin harmi, etten saanut siitä kuvaa. Ei ollut ihan sormet niin nopeet. Lintu oli nopeampi. Mutta tämä on kyllä mulle muodostunut niin kuin luonnon tarkkailun oivaksi apuvälineeksi. Luontoon tutustumisen kannalta oivaksi apuvälineeksi. Tullut tänäkin kesänä kuvautua tosi paljon. Jotenkin hektisen arjen ja hektisen sometuksen ja hektisen kaiken keskellä, niin kun nappaa tämän kamera olalle ja lähtee kuljeskelemaan tonne teitä ja polkuja pitkin, etsii kuvauskohteita, niin mieli lepää vahvasti. Ja siinä samalla oppii tuntemaan luontoa paremmin, sillä aina silloin tällöin tulee uusia lintuja vastaan ja niistä onnistuu ottaa kuvan. Niin on mukava tutkia sitten lintukirjoista ja muualta, että mikäköhän lintu toi oikein oli. Viimeis taisi olla ne uusi lintu, jos ei sitä tikkaa, no tikasta mä en sanonut kuvaa, niin virtavästäräkki. Joo, se oli viimeisin, mitä en ollut ennen nähnyt. Niin keltainen, pitkäpyrstöinen lintu. Ja sama niin kuin hyönteisten ja tuommoisten kuvaamisessa. Niin oiva apuväline. Suosittelen, aloittakaa luontokuvaus. Ehkä tästä vielä voisi sen verran. Toi ei tarken se. Niin tää on aika huikea, vaikka on tämmönen iso putki. Niin tää kuvan vakautus on tässä ihan älytä. Eihän tää niinku paikallaan tietenkään pysy.
Mutta ei tärise silleen holtittomasti. Eihän. Joo, semmoset höpötykset siihen väliin. Tosi lepposa aamupäivä tosissaan ollut tässä kuvaustuohia tehdessä ja kello raksuttaa jo 12. Nälkä ei oo. Sen verran oli tuhti toi aamupala, että ei tarvii vielä ruoantekoa miettiä pitkää aikaa. Mutta tässä voisi vaikka lähteä vähän jalottelemaan tonne mettään. Vähän käydä pienellä kävelylenkillä. Ottaa vähän purkkia ja pussukkaa tuossa mukaan, että jos sieltä sattuisi taas vähän sieniä löytymään tai puolukoita. Katsotaan. Mutta voisi vähän lähteä köpöttelemään tonne mettään ja katsoa, ihmettelemään luontoa. Jos vaikka osuisi vähän kuvattavaakin. Yes, palataan taas. Se on moro. Hyi, olkoja tulkoon kalaa. Niin se minun mummi opetti tekemään. Ajattelinpa tässä päivän ratoksi. Alkaa vähän kokeilemaan onnea, että soisiko se Ahti Antimian tällä matouunella. Päivä on mennyt tosi lepposaa. Tosi lepposaa, jotenkin semmonen fiilis, että on vaan mukava olla. Harkitsin tossa jo tovi, että jaksanko edes alkaa ongelle. Jännä. Kun itselleen lupaa
olla tekemättä mitään, niin silloin sitä on hyvä olla tekemättä mitään. Kävin tuossa pienen kävelyenkin tuossa mettässä tekemässä, otin kamera olalle ja katsoin, että olisiko siellä ollut jotain kuvattavaa. Joku peura, valkohäntäpeura sieltä lähti ryteiköstä, mutta en päässyt niin lähelle sitä, että olisin kuvan saanut otettua. Muuten siellä ei liikahtanut mikään. Muutaman hassun puolukan sain suuhuni heitettyä. En edes saanut selleen kuppiin kerättyä, että olisi jälkkäriä saanut illalla tehtyä niistä. Muuten on tosissaan mennyt tuossa leirissä ihmetellessä ja kuvaillessa. Yksi varma syksyn tulon merkki oli, kun iso kurkiaura meni tuosta vähän matkan päästä. Tosi kauan se ääni kuului. Varmaan vartin verran, puoli tuntia. Nyt taas jossain tuolta etäältä kuuluu kurkiauran kurinat. Mutta missäs ne on ne meidän ahvenaiset nyt? Olisi voinut luulla, että tästä olisi voinut jonkun sintin napata. Mutta ei se tässäkään ole olennaista se, että saako mitään, vaan se, että tuijottaa kohoa, että tekeekö se mitään. Toki se tässä kohti olisi plussaa. Että sieltä muutama ruoka-ahvenaisen saisi napattua, mutta jos ei tule, niin ei tule. Ihan uskomattoman lämmin ilma siltä lenkiltä kun tuli. Varmaan liki 2 tuntia tuolla samoilin vaan menemään ja ihmetteli luonnon kauneutta ja pieniä yksityiskohtia. Niin. Kun sieltä tulin, niin oli selkä aika märkä, niin pitihän se heti uimaan päästä. Yllättävän lämmintä vesi vielä, että ei ole yhtään semmoinen, että pitäisi äkkiä päästä pois. Vaan sillä voi niinku olla ja uiskella. Mutta mikäs tässä on kohoa tuijotellessa? Niin nätti oli tää paikka. No mä arvelin, että tässä niinku varmaan voisi niinku kalaonni käydä, että voisi fisua tulla, mutta onko se silleen, että tälleen keskipäiväaikaan niin ei ole kala ihan syönnillään. No, ei se mitään. Mä jatkan tässä kohon tuijottelua ja katsotaan, jos sit jossain kohti joku tärppikin tulisi. Jatketaan siis tuonnempana. Nyt silmät tonne.
Kyllä, lukuhommi. Ei suonut ahti antimia ja olikin varmaan tuossa 2 tuntia istuskelin ja tuijottelin kohoon. Rentouttavaa sekin. Ja rentouttavaa tämäkin. Mä en ole mikään ihan niinku semmonen älytön lukuukko. Että oikeastaan mä luen, kun menen sänkyyn nukkumaan. Arki on muuten niin hektistä ja tapahtumaa täynnä, niin on vähän vaikea tarttua kirjaan. Pitäisi tarttua useamminkin. Ehkä se voisi myös olla yksi tää retken näistä jutuista, kun tää on tämmönen somelakko. Niin pitäisi jotenkin noilta puhelimelta osaa pysyä pois ja keskittyä vähän olennaiseen. Oli se sitten kirja tai perhe, lapset tai vaimo, fillaripäiväkirja tai joku muu. Joo, jossain vaiheessa mä avaudun enemmän tästä fillaripäiväkirjahässäkästä. Ollut vähän mielen päällä kaiken näköistä, mutta nyt kirjoista. Otin tänne mukaan Mikko Kamulan Ikimetsien sydänmailla. Kamulalta on tätä sarjaa ilmestynyt nyt 4. Ja mä oon jotenkin koukuttunut tähän semmoista niin kuin suomalaista vanhaa kansanperinnettä ja kansanuskomuksia pursuileviin teoksiin. Se oli myös semmoinen pieni oljenkorsi jossain kohti, kun noita videoita tein, niin mä vähän sinne piilottelin semmosia kansanperinnejuttuja videoihin. Ja sitä kautta sitten vähän niin kuin runoihin ja kaikkeen semmoiseen. En tiedä. Kai ne jonkinlaista vähän erilaista näkökulmaa toi noihin videoihin. Mutta kirjoja tulee luettua vähän niin kuin laidasta laitaa. Tällä hetkellä mulla on siellä yöpöydän laatikossa Pintakuvio, semmoinen vanha skifi-kirja, julmettu raamattu, paksu kuin mikä. Ja just kattelin tänne lähtöön vähän kirjahyllyä, niin jostain syystä siinä on vanhat Anne Raissin vampyyritarinat jäänyt pyörimään. Ja toki siellä on Sinuhe egyptiläiset. Mutta se pitäisi ihan nyt tarkistaa, kun en nimeä muista. Vaimo on tuossa Karkkilan kirjastossa töissä ja se kiikutti mulle kirjan, jonka nimi on Elämän tai ainakin pyöräilyn tarkoitus. Löydän itseni vahvasti sen opuksen rivien välistä. Vihjaten siihen, että pyöräilystä on muodostunut itselle tässä viimeisessä 10 vuodessani elämäntapa. Jos Saimi Hoyer sanoi, että kaikki muu kuin sienestäminen on turhaa, niin kyllä mulle sopisi. Oi, kun siihen lensi tikka lähelle. Ja kamera on tossa. No aika lähellä se on. Ehtisinkö hakea? Vähän tuollainen vastavalokuva. Se vaihtaa niin paikkaa nyt, niin olkoon. Käpytikasta tuli jo kuva. Nakuttele siellä siis rauhassa. Keskeytti mut. Saimi sanoi, että kaikki muu kuin sienestäminen on turhaa, niin mä voisin sanoa, että kaikki muu kuin pyöräily on turhaa. Tunnen oloni tosi kotoisaksi pyörän päällä. Pyöräilystä on tullut kyllä mulle semmoinen henkireikä tässä vuosien saatossa. Se on niin kuin helppoa, vaivatonta, raskasta, hikistä. Mutta
varsinkin semmoisella lenkeillä, kun on yksin, niin elää hetkessä. Ottaa sen maiseman, sen polun, sen tien just semmosena kuin se sinä hetkenä on. Niin ne on jotenkin aivan parhaita. Toki siinä on se fyysinen suoritus ja rasitus, joka tulee niin kuin kaupan päälle, eli pysyy ukko hyvässä kunnossa, kun tekee pitkiä lenkkejä. Hieno kirja, kannattaa lukea. Joo. Mitäs muita kirjoja mulla siellä oli? Huono muisti. Tarvii luntata täältä kuvista, mitä mä kuvailin. Noi kamulat on. Sitten toki kaikki niin kuin metsään liittyvät jutut on syvästi iskenyt toi metsän parantava voima. Koska sekin on niin kuin jotenkin niin itsestäänselvyys. Ja samoin niin kuin senkin kirjarivien välistä löydän vahvasti omia ajatuksia. Että kuinka hyvää tämmöinen pako luontoon, pako lainausmerkeissä, niin sulle tekee. Just naureskelin tuossa, en kuvaa kaikkea mitä teen. Niin tämmöinen oma niemennokka tämmöisen viikonlopun verran, missä sun ei tarvii välittää kenestä muusta kuin vaan itsestäsi. Olla vaan, leikkiä niin naturistia kuin vaan ikinä olla ja voit. Kukaan ei arvostele sua, kukaan ei näe sua. Sä voit olla just oma itsesi. Tää luonto hyväksyy sut juuri semmosena kuin sä oot, niin se tekee kyllä hyvää. Ei tarvii niinku hävetä eikä piilotella yhtään mitään. Sitten tuossa oli Terhi Ilosaaren Iloa etsimässä. Senkin on tullut luettua muutaman kertaa ja Puiden salattu elämä. Ja toki kaikki niin kuin luontoon liittyvät jutut muutenkin. Suomen kansan pyhät paikat. Että niin kuin jestas, kun olisi aikaa, niin monta upeata mestaa olisi Suomessa nähtävinä, missä pitäisi käydä. Aistimassa, tuntemassa, kokemassa ja näkemässä. Retkillä mulla yleensä on, tämä on nyt tämmöinen erikoistapaus, että voi kantaa niin kuin vähän isommankin kirjan mukaan. Mutta sitten tommosia niin kuin tosi pieniä pokkareita. Tuntematon sotilas, tommonen niin kuin raamattuversio. Ja mitä täällä sitten on, Miika Nousiaisen Metsäjättiä ja Jens Lapiduksen Siistiä kostoa. Ja sitten on kaikki noi Linnunradan käsikirja liftareille ja kaikki ne. Niin. No just semmosia niin kuin pieniä, ei paina mitään, helppo ottaa mukaan. Koska ne on niin kuin sitä parasta ajanvietettä sitten siellä riippumatossa ja parasta unilääkettä minulla. Ja täältäkin löytyy Sirpa Arvon Metsämieli. Kaiken näköistä sitä on. Joo. Jotta mä jatkan kirjan lueskelua tässä ja odotan vähän, että nälkä alkaisi kurnimaan. Mä en ole vieläkään syönyt sen aamupalan jälkeen yhtään mitään. Se oli vähän ehkä överi se omenagranola paistos siihen loppuun. Mutta eipähän tässä niinku energiaa kulukkaan, kun paikallaan tössöttää eikä juuri mitään tee. Kello raksuttaa 4. Niin. Katsotaan, milloin se nälkä sen verran kourasee, että aletaan jotain sapuskaa kaiveleen sitten tosta kylmälaukusta.
Vähän ehkä sitä odottelee taas, että alkaa ilta hämärtyä, niin sitten voi kominaan törkkää tuleet, mutta saa nähdä kuinka käy. Nyt kirjan kimppu. Hei, tervehdys taas. Ajattelinpa tässä aikani kuluksi esitellä mun yksiön tämän viikonlopun tukikohdan. Ja tosissaan mä tein, kun tulin, niin semmoisen kaiken kattavan setin, miten tää pystytetään ja mitä mikäkin juttu on, että jos sua kiinnostaa se, niin katso toki se video erikseen, mutta mä käyn tässä silleen niin kuin pintapuolisesti nopsaa jutut läpi. Sillä videolla mä näytän siis, että miten kaikki retkisängyt ja retkipöydät ja retkituolit kootaan ja kasataan ja miten kamina lyödään nippuun. Eli se on semmoinen tosi yksityiskohtainen. Mutta nyt siis pintapuolisesti. Tervetuloa matalaan majaani. Tää on aluksin Minipeak XL, tää kotateltta. Pääsee sekä tuolta takaa että tältä puolen pihalle. Tää on hyvä pitää tälleen, kun on nätti päivä, niin auki. Mutta niin sitten nämä liepeet saa tuohon vedettyä tänne kiilaan kiinni. Sitten kun menee nukkumaan, niin ei pääse kylmä sisään. Tosi näppärä teltta, saa paljon lisäosia, hyttysverkkoa, systeemiä, maavaatetta, ihan mitä vaan. Ja nämä kaikki setit on tuolta erikoistukusta. Siellä on hyvät rapatitkin, että jos sua yhtään kiinnostaa, niin käy toki tutustu erikoistukku.fi. Eli kaminana mulla on tämmönen tuliterä kiistouvi ja se on teräksinen, tommonen 10 kiloa painaa toi setti. Teräspiippu ja teräskamina lasiluukulla ja tässä on hienouksia, pystyy hyvin säätelemään tota ilmavirtaa sekä niinku tosta itse uunista että sitten myös tuolta putkesta. Niin on tosi lämpötehokas, tosi pienruokainen kamina. Ja eilen tuli todistettu, että sen päällä myös pystyy hyvin sapuskaa vääntämään. Ja sitten mulla on Nova Outdoorilta, joka on suomalainen merkki, niin on toi retkisänky. Sitten täällä on tämmönen retkipöytä ja sitten nämä retkituolit. Tää on mulla tässä tää selkänojallinen malli ja sitten on muutamissa kuvissa ollut se selkänojaton. Ja sitten tuolla sängyn päällä on toi kaiffa. Ja se on suomalaista käsityötä, kierrätysmateriaaleista tehty tommonen makualusta. Ja se sopii äärimmäisen hyvin nyt niin kuin tämmöiseen retkisänkykäyttöön. Toki sä voit laittaa vaikka sen riippumattoon, tentsileen, ihan mihin vaan, mutta niin kuin toimii hyvin tossa retkisänkykäytössä ja pysyy hyvin paikallaan, koska siellä on sellainen pieni liukueste tuolla kaifan pohjassa. Retkilyhtynä mulla on tuolla yleisvaloa antamassa. Sitten niin tommonen Nebon lyhty. Hyvin kestää 10 tuntia matalimmalla teholla akku siinä. Ja niin kirkkaammilla teholla pari tuntia, mutta en mä tiedä miksi sitä kukaan käyttää sillä kirkkaammalla teholla. Siinäpä kaikki mun yksiössä. Ehkä tosta sängystä vielä sen verran, että tuo on niin kuin jatkettavilla jaloilla. Mikä olisi ehkä ollut ihan hyvä, että mä en olisi laittanut noita jatkoja tonne, että toi sängyn olisi tipauttanut tonne lähemmäksi maan tasaa. Niin se antaisi siitä enemmän niin kuin tilaa tossa. Mutta hyvin siinä mahtui nukkumaan. Ei mitään ongelmaa. Ja sitten on hyvä istua siinä laidalla ja tehdä sapuskaa. Niin ehkä se on hyvä. Mutta se säästäisi vähän tilaa, kun sen saisi tiputettua tonne matalle. Mutta kun se on noin pystytetty, niin antaa sen olla niin. Tupa esitelty. Sitten mä tässä alan tuhlaamaan sen verran aikaa, että odottelen tunnin jos toisenkin ja alan sitten tekemään ruokaa. Pikkuhiljaa tässä alkaa nälkä kurni, että ehkä mä alan pikkuhiljaa vähän valmistelemaan sitä. Ja niin sitten kun nälkä oikein yllättää, niin pääsee sitten vaan paistelemaan. Näinpä mä taidankin tehdä. Yes. Joten jatketaan kohta puoliin ruoanlaiton merkeissä. Joo, moro.
Rakas tervehdys ja tervetuloa Fillarin päiväkirjan pizzakotaan. Täällä on pikkasen kuumat tunnelmat. Alkaa viimeiset pizzarullat olemaan paistettuna. Aurinko hohkaa suoraan tänne kodan sisään ja kamina käy kuumana. Niin tässä on aika kuumat oltavat. Joku teistä varmaan muistaa, mä olin viime talvena siellä talviretkellä ja yritin tehdä pizzarullia siellä Lemmoinvuorella vähän huonolla menestyksellä. Ei se haittaa, hyvää siitäkin ruoasta tuli. Mutta nyt oikeilla aineksilla ja paremmalla onnella tällä kertaa. Niin Lidlistä sain kaikki nämä ostettuulikin. Eli Lidlissä oli tuommoista valmis pizzapohjaa ja tomaattimurskaa. Sen leväytin levitin sen tomaattimurskan siihen päälle. Ilmakuivattua kinkkuu siihen, vähän maustetta, pizzamaustetta ja valkosipulia. Juustoraaste siihen niskaan ja sitten vielä pirkan nuchaa heitin muutaman köntsän sinne. Käärin sen tiukalle rullalle ja leikkasin tommosia siivuja siitä. Ehkä snadisti liian paksuja siivuja, koska tällä tehopakkauksella niin nämä mennäs vähän kärähtää ja oli vähän tekemistä. Piti käännellä noita kovin tossa, ettei ne ihan kärähä loppuun. Mutta mä uskon, että nämä alkaa olemaan nyt ready, niin päästään syömään. Eli kumotaan ne tohon lautaselle ja sitten painutaan hittoon tästä hikisaunasta ja aletaan syömään. Korkataan kylmä olut ja aletaan nautiskelemaan. Palataan ihan just. No niin, nyt on todistusaineistoa otettu annoksestakin. Ja niin kuin mä lupasin. Ai. Pizzarullia Fillaripäiväkirjan kotapizzeriasta. Vähän jännittää. Ehtikö nää kypsyä? Tämä ainakin. Voi taivas, nyt on meinaa hyvä. Ai. Kyllä tätä kelpas odottaa. Ai. Katsotaan sitten huomenna, jos paremmalla tuurilla onnistus toi kalahomma. Mulla on ainekset, että mä voisin tehdä kalapurkereita. Niin. Toivottavasti huomenna vähän ahti olisi anteliaammalla tuulella. Ahti, pyydän sulta hieman kalaa. Joo. Ai. Yllättävän helppo tehdä. Ei vaata suurta vaivaa, mutta jos teet, niin tee snadisti ohkaisempia noista siipaleista. Toisaalta kun on vähän paksumpi, ne pysyy paremmin kasassa. Eli tee yhtä paksuja, mutta yritä paistaa ne miedommalla lämmöllä. Ei ole niin hirveä hätä siinä, että ne kärähtäisi. Hei, mä nostankin tuon vesipannun vielä tuohon. Saa sitten kuumaa vettä. Ai, niin saa tiskattua astiat paremmin kuumalla vedellä. Oi, mitä se jäisi net tärisemään. Noin, paremmalla onnella. Joten mä jatkan näitten nautiskelua tässä.
kirjaimellisesti nautiskelua. Ai. Joten antakaa mulle ruokarauha. Palataan taas hetken päästä. Oi ja, hyvää iltaa. Pimeys on laskeutunut. Aika erikoista. Olisi pitänyt ottaa liki hyttysmyrkkyä mukaan. Täällä on ötökkää aika paljon. Jotain pientä mäkäräistä ja polttiaista näkyy tuossa laavun seinässäkin. Itikoita saa tuolla ulkona huiskii korvista koko ajan. Hei, kattokaas tätä. Nepon retkilyhty. Sisään vedettävä, ei kun ulos vedettävä. Näin. Tosi kevyt. Ja hirveän kirkas. Laitetaan toi miedoin valo siihen päälle. Täällä on tämmönen koukku, niin mä heitän sen tänne karabiiniin kiinni, niin on hyvä leirivalo tossa. Yes. Joo. On tosissaan pimeys laskeutunut ja ajattelin, että mä vielä tässä jotain höpöttelen samalla, kun keitetään iltateet. Noin, syttyihän se. Vähän meinas yskähtää. Oli vähän huonot sytyt, mutta syttyi. Ja nyt on sitten kattilassakin vettä. Kävin suoraan tosta järvestä hakemassa. No niin, humina oikein alkoi käymään. Joo, on ollut rauhallinen päivä. Ja sitähän tänne tultiin hakemaan. Voisi jopa sanoa, että niinku yllättävän hyvin niinku on mennyt tämmönen niinku kännykättömyys. Toki pakko myöntää, välillä on pitänyt käydä katsoa, että onko mitään tärkeitä sähköpostia tullut tärkeitä. Mutta yhtään en ole käynyt somessa muuten, enkä kännykällä. Mutta niin, olisiko ollut 2-3 kertaa tänään. On pitänyt käydä vilkaisee, että onko mitään tullut. Ja joo. Mitään tässä selittelemään. Eli kaikkein helpoiten se ja parhaiten se onnistus, kun tämmöiseltä retkeltä jättäisi sen kännykän pois. Toki nyt kun on niin älyttömän hyvin nuo kännykät, niin mäkin olen kuvannut sillä paljon videoa ja valokuvia ottanut. Niin. Se on vähän hankala. Työkaluja on työkalu, mutta olen tosi tyytyväinen siinä, että en ole tehnyt päivitystä. En ole käynyt Facebookissa enkä Instagramissa. Niin
enkä ole videoita kattonut, vaan olen lukenut kirjaa. Koska olisi sekin, niin kun tulisi tänne niin nauttimaan luonnosta ja sitten Netflixi tuossa pyörisi koko ajan. Joo. Sitä tuossa mietin. Toivottavasti tästä tulee jonkinlainen tästä videosta. Semmoinen niin kuin reissuvideon tekeminen on ollut jotenkin aina helppoa, kun se tarina niin kuin etenee tavallaan niin kuin jonnekin. Mutta nyt kun ollaan niin kuin tämmöisessä basecampissa yhdessä paikkaa, niin ainakin tässä kuvatessa on tuntunut siltä, että tulee niin kuin vaan erillisiä otoksia sieltä täältä, että tehdään tuolla ja täällä ja että miten ne saa niin kuin sidottua yhteen tähän hommaan. Mutta se näkee sitten siellä leikkuupöydällä. Et toivottavasti tykkäätte tuotoksista, mutta onhan tässä ollut elämyksiä, pieniä ja isoja. Itelle isoja. Joo. En tiedä, onko päivässä ollut mitenkään semmoista mitään aha-elämystä. Semmoista mä tossa jossain kohti pohdin, että kauankohan sitä niinku tarvitsisi oikeasti aikaa, että jotenkin unohtaa semmoisen häsläämisen ja osaisi rauhoittua. Nytkin kun tässä on, niin kun on ollut tekemättä mitään, niin on jotenkin vaikea ollut keskittyä kirjaan. Muutaman sivun on lukenut, vaikka päivässä olisi voinut lukea paljon enemmän. Niin vielä on semmoinen, että ei oikein osaa. Jotenkin pää surraa koko ajan, että mitäköhän sitä tekisi, kun ei tarvitsisi tehdä mitään. Mutta ei kai sitä tarvii lukeekaan, koska en mä tänään ole tehnyt mitään. Suurimman osan aikaa mä oon istunut tossa niinku retkituolissa ja tuijottanut tota maisemaa. Ja ihmetellyt sitä, että miksei näin upealla järvellä ole niinku elämää tän enempää. Koska tuolta Vähäveden tilalta, sieltä saa vuokrattua soutuveneen lisäksi niinku kajakkeja ja kanotteja. Mä oon itekin tehnyt silloin muutama vuosi takaperin. Tässä on järvien kierros. Mä tein yömelontana sen yksi kesä. Se oli siinä Karkkilan vuorten valloituspätkässä se taisi olla. Niin se oli ihan huikea. Tässä on muutama kannas vaan mitä pitää ylittää, mutta tää on tämmönen niinku kapeeta pientä järveä kiemurtelee tällä alueella. Niinku tosi niinku mahtava. Semmonen niinku helposti lähestyttävä kohde. No, ehkä kausi on vähän ohi, mutta kyllä tänäänkin niin kesäpäivä on voinut olla, ettei paremmasta väliä. Kotia tuossa soitin, niin vaimo kertoi, että lauantai ja sunnuntai väliseksi yöksi on luvattu jopa pakkasta. Et voi olla, että sit tarvii vähän villasta sukkaa heittää jalkaa. Viime yönä tosissaan niin suurimman osa yöstä oli varpaat tuon makupussin ulkopuolella, että pidin makupussia vaan peittona. Että kyllä tässä on tarina. Tämähän tänne kyllä lämpöä sitten tuuppaa sisään, mutta ehkä vähän jopa liikaakin. Joo, joten sellaista. Mä tässä keittelen noin, jos ei se ole kiehu. No kyllä. Jää tiukkaan kiinni tää kansi. Ainakin se on tiivis kansi, että kiehuu sitten hyvin, mutta vähän repiminen auki välillä. Hetken päästä se kiehuu. En sano ihan vielä kaadettua sitä tuohon mukiin. Mutta sanon siis tässä välissä, että hyvää yötä. Ja kiitos, että oot seurannut videota tähän asti. Niin jatketaan huomenna sitten seikkailua ja katsotaan, että mitä se päivä tuo tullessaan. Saisiko sieltä vaikka jonkun hauenpahasen narrattua? Jes. Hyvää yötä. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin, vaikka ei mitään näkee. Jes. Se on moro.
Morjesta. Tää pätkä mun olisi pitänyt tehdä jo heti kun mä tulin leiriin. Mä tein tän, mutta eipä tullut kuvattua. Jäi jostain syystä tekemättä. Kysymys on kakka-asioista. Tän mä teen aina, kun mä tulen leiriin, että mä etin sopivan vessan itselleni. Tarpeeksi pitkän matkan päästä leiristä. Semmoista paikasta, ettei se tule jatkossakaan häiritsee yhtään ketään. Ai. Kas hyvää huomenta. Tää aamu aukeskin harmaana ja vähän viileämpänä. Piti laittaa ihan pitkät housut jalkaan ja vähän etsiä fleeseekin tuolta kassin pohjalta päälle. Se lähti sitten niinku tän retken viimeinen päivä. Tuossa aamukahvertaa juodessa niin se hauki mulahti tuossa vastarannalla taas. Niin mun tarvii tohon veneellä lähteä sen verran työntää soutuvenettä tohon, että pääsee hyvin heittelemään. Tää ranta on niin tämmöstä pusikkoista, että ei kannata tässä lähteä niin kuin viskomaan. Helpompi sitten veneestä. Mistäköhän sitä aloittaa sen jorinan? Ehkä siitä tunteesta, mikä on ollut tässä jo silloin tällöin noussut pintaan ja nyt niin kuin ehkä useamman kuukaudenkin päällä. Semmonen tunne, että sitä on harkinnut enempi vähempi vakavissaan, että pitäisikö laittaa pillit pussiin pillaripäiväkirjaprojektin osalta. Tässä on tullut tehtyä jo useampi vuosi tätä juttua. Ja sitä ehkä sitten ruokkii semmoinen epävarmuus, koska tämä on kuitenkin semmoinen niin kuin yhden miehen projekti, eikä semmoista niin kuin palautetta tuu kauheasti mistään. Toki tulee, kiitos teille arvoisat katsojat,